Moi! Tänään tehtäis tällainen Minecraft-video. Tosiaan mä oon tässä laittanut tän maan. Missä se? Tää piti olla joku chesti. Täällä niinku. Joo, tosi järkevää. Aloitus. Chesti. Keskellä ei mitään. Eli keskellä ei mitään tarkoittaa keskellä poutaa. Nois liha keskellä. Jos se olisi ollut niinku tässä. Tai jossain niinku tossa. Et nää kaksi olisi irroinut tosta. Niin 3 puukirvasta. Okei, ruokaa, kammen, taimia. Se messiä. Tosiaan mä en saanut tänään ketään pelattua, kun mun kaveri ei ehtinyt. Apua! Ai! Hei, älä tuu satuta. Paitsi mä kyllä itse hypisin tänne pajaik. Hei, pois, näin, sit tolle. Ja sit näin. Kato, ei ottanut yhtään lämpää. No, ei se kyllä yhtään ottanut. Ei yhtään. Challenge. Tässä on joku pikkutemppeli. Mä huomasin just äsken, että tossa on pikkutemppeli. Mä syön. Mä tajun, miksi täällä on vain joku temppeli. Noniin, tää on outo temppeli. En osunut. Yes. Mä en mitään flashia. Pultaa. Meitsi saa. Tiedättekö te minkä? Joo. Kultaa. Mulla ei luuran tai luita kannattaa ottaa, että saa oman lemmikin. Sitten tuon vois tuhota tosta ihan. Tuolla alla on ihan sairaan kauheet. Kun se on teidän, mut kun mä voin ottaa se teidän sieltä pois. Nyt se ei oo enää teidän. Au. Mä en tajua, miksi mä edes hyppään koko ajan. Ai koliin. Heti. Mä vaan koko ajan. Au. Sitten tehdään noin. Tilaa. Puuhapulle. Sitten täytyisi ottaa vielä K. 3. Au. Kultaa. Mä voisin tehdä kultahakun, mutta ei siinä ole mitään järkeä. Ja sitä paitsi mä voin tehdä täällä. Mitä? Golden video.
Ja blokki. Nyt mä voin tehdä kultaisia omenoita. No niin, omenat loppu kesken, voi itse. No niin, mut loppu puu kesken, hienoa. Sitten mä vaan ottaa messia lähden. Ottaa noin kaalit tosta. Ja sitten mä saan yhden soihdun, koska mulla on yksi tikku. Tähän ei ainakaan viittii tehdä taloa. Nyt viittii tehdä näin. Menee tänne ja hakkaa tällä. Tästä voi mennä ihan randomista. Ai. Niin mä sanoin randomista. Mietitäänpä. Jos tästä vielä hyppäs alas. Vai. Kua. Täällä on kuidi. Hei hyi, sä näytät hampaita, jotka haisee. Ja hei. Missä se on? Mä ihmettelin, miksei tuo uudelleen. Ja mä hakkaan. Moi lehmä. Älä kärkää. Tuossa tulee pikku saari. La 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 la. Ja tää video voisi olla tässä. Otetaan tästä kunnon kivihakku käteen.